Helve, pitkästä aikaa. Nyt hampaton läski tässä esittelee jälleen kerran ruokaostoksia. Mä tuossa juuri tulin kaupasta. Ja otetaanpas täältä repusta, niin tuota... Tässä olisi Meksikon pataa. Ja sitten silli en mauste seosta. Hepsuttia. Sipulia. Mutsispippuri rouhittu. Jauhenlihaa. Lisää jauhenlihaa. Pernamuusia. Tukkaväriä. Tämä on tyhjä ja sitten otetaan porsukkaa tuolta. Maitoa. Lisää maitoa. Maitoa. Sosasolaa. Toinen pullo sosasolaa. Pommasia. Seuraava pussukka. Silli, pekoni, pataatti, salaatti. Tapaskoa. Kyrsää. Lisää kyrsää. Pilttiä. Jauhenlihaa. Ja vielä lisää jauhenlihaa. Nikotiinisuihketta. Koska tupakin polton olen lopettanut, niin varaava tuossa. Pilttiä. Kermajuustoa. Deodoranttia. Ponaa. Pilttiä. Ja sitten otetaan täältä vielä porsukkaa ja tuoreita kepeksiä. Maitoa. Megavisaa. Megapallaa. Megalodonia. Megatavua. Megatronia. Sitten tällä viimeisessä pussissa on desinfiointiaineita, että jota nautitaan sisäisesti, eli tapioa. Suomiviinaa. Ja pina solara. Niin semmoiset ostokset oli tällä kertaa. Ei muuta kuin hyvää maanantaiaamua kaikille. Joo, morjes.